heittää, niin se on kokonaan toinen juttu. Kovalchuk. Ja rangaistus on jälleen tulossa Saksan joukkueelle. Frolovin veto tulee, nyt on tyhjä maali ja nyt se häkki myöskin tulee. Tyhjä maali odottaa ja Ilja Kovalchuk iskee kiekon häkkiin. Ja tämäkö on sitten sitä kuuluisaa lopun alkua. Kiekko poppaa päätylaidoituksesta, siitä olisi rangaistus ollut tulossa myöskin Saksan joukkueelle. Siinä ei Dmitri Kochnev tekemään mitään, kun Venäjä napauttaa 1-0 maalin. Se tosiaan pomppaa niin terävästi sieltä, että Ilja Kovalchukilla on helppo työ iskeä kiekko tyhjään maaliin. Niin 20 peliä käyty. Kovalchukin toinen maali tässä turnauksessa. Nyt se pelaaja, joka jälleen nakutti hirmu tehot runkosarjassa 41-44. Oli pistepörssin 11. Tässä näette vielä uudelleen. Frolovin laukaus lähtee. Kochnev ei näe yhtään ja sitten on myöhäistä. Ja myöhäistä on myöskin Mihail Volfilla, joka unohtaa kokonaan sinne Kovalchukin vapaaksi. Ja niinpä tämä todellinen maalitykki, kaksinkertainen maailmanmestari ja maalitilaston ykkösmies muuten hyökkäyspäässä. Marcel Götze Saksan aloitteena. Afinogenov. Ja loistavasti maalin eteen ja siellä on Nikolai Kulemin ja peli on 2-0. Näin Saksan hyvistä yrityksistä huolimatta Venäjä kylmästi pamauttaa sitten pelin 2-0. Hyvä aloitusvoitto ja sitten Nikolai Kulemin maalin edessä vapaana. Ja niinpä peli 2-0. Toronton 23-vuotias pelaaja ajassa 26-10 tekee turnauksen avausmaalinsa. Aloitusvoitto sieltä kiekko Afinogenoville tämä maalin eteen. Ja Kulemin on udottunut täysin vapaaksi. Siinä Saksana nyt koko pakka hajoaa sitten mennen tullen. Ja niinpä näette todella huippupaikan. Wolf kamppailee vielä siellä maalin takana. Ja sitten on kaveria kumossa. Wolf, ja joko nyt tulee? Ja tulee! Hei! Saksa lataa 2-1. Ja täysin, voi sanoa, että täysin ansaitusti, koska siinä oli jo edellinen paikka, jonka Erhoff järjestää. Ja nyt sitten tulee myöskin Venäjälle lunta tupaan. Katsotaan nyt vielä, mennäänkö puhelimeen, koska täällä on... Siitä ei ole epäilystäkään. Siellä tietysti Varlamovin edessä on myöskin pelaaja. Siellä on Mihail Wolf. Mutta tuomarit eivät missään tapauksessa peliä panneet. Siis poikki ei siellä mitään maalivahdin häirintää. Sitä siellä ei missään nimessä ole. Ja sitähän siellä ei voida käydä tarkastamassakaan, vaan siellä käydään tarkastamassa sitä, onko kiekko mennyt maaliin ennen kuin pelikello oli. Ja lähteä sitä miettimään. Tässä tämä maali joka tapauksessa tulee vielä. Maalissa sinänsä ei ole mitään epäselvyyttä, koska sinne maalin eteen kiekko lyödään häkkiin näin. Ja sitten pelaajaryhmä on siellä, mutta kiekko on ollut ajat sitten jo maalissa. Mielenkiintoinen tilanne, todella mielenkiintoinen tilanne, jonka tarkastelu kestää. Sitä joudutaan ajamaan siellä nyt sitten kellon kanssa yhdessä sitä hidastusta. Miten tässä käy? 2-0 Venäjä johtaa siis tässä vaiheessa. Ja jos Saksa saa sen kavennuksen, niin se olisi siis tämän ottelun kannaltakin upea juttu. Ja toisaalta Saksan kannalta myöskin viimeinen kymppi on ollut niin hyvää peliä, että nyt se nähdään sitten, miten Kölnin halli parkuu vai parkuuko. Näyttö on jykevä, kun se sieltä tulee ja se tulee tästä. Näin! Saksa kaventaa! Saana saa peräänsä sinä Fedorovin. Sitten on Semin laidassa, karvaa hyvin kiekon ja lataa loistavasti Ovechkinille ja siinä se maali tulee. Eli tämä on sitten sen, tämän kaksikon vahvuus. Saksan puolustuksessa todellinen munaus ja niinpä Semin tarjoilee Ovechkinille. Ja näissä tilanteissa Ovechkin on joukkueelleen kultaakin kalliimpi pelaaja. Ranteet värähtävät vain kerran, kun kiekko on Dmitri Kochnevin selän takana. Ja tämä on vielä näiden joukkueiden ero. Maalintekopaikoista Venäjä iskee. Neljäs maali Ovechkinille. Saksa ei ole sitä pystynyt tekemään. Ja 49-46 on pelattu. Ja kiekon menetyksestä lähtee homma liikkeelle. Siellä oli Schulzerilla kiekko hallussa. Hän pistää vaikean ränniin. Ja Semin riistää sen sieltä Ovechkin keskellä täysin vapaana. Ja se on huihai, kun tämä mies saa kiekon tuohon paikalle. Seminin loisto syöttö ja Ovechkin ja peli on 3-1. Felski pääsee väliin. Ja maalin eteen. Nyt on tilanne ja tyhjä maali ja sinne menee. Saksa lyö kaukolomeen 2. No niin, Alexander Martta. Tämä kolmikko Felski, Kreutzer, Martta, joka on rakentanut muutaman maukkaan paikan. Niin nyt siellä on sitten Alexander Martta ja iskee Varlamovin torjunnan jälkeen kiekon häkkiin ja Saksa kaventaa 3-2. Se tuli makoisaan paikkaan. Tästä tulee vielä todella huikea tästä lopusta. 53-39. Alexander Martta, Hamburgin pelaaja. Katsokaa tässä Venäjän puolustusta. Siinä
menee Kulikov nurin ja sitten on täysin vapaana Vartta ja pistää kiekon varmasti häkkiin ohi Varlamovin. Noin komeasti sinne yläpesään. Ja siitä ei pääse yli eikä ympäri, että kyllä Venäjän puolustuksessa ne löytyvät ne paikat, mihin vastustajat varmasti...